Heikkiä pelottaa, niin me tultiin autoon. Kerro joku hyvä juttu. Oot päässyt Mersun kyytiin. Johtaja Mersu. Harvemmin pääsee tämmönen, niinku pääsee työläiset johtajan mukaan ajelu. Oi helvetti. Ajattelee uuden Mersun kyytiin. Ja on. Tällainenkin auto hävittäis vielä jo kaatopaikalle ja purkaamonkin merkille. Merkille. Ilmaseksi päästä. Ajattele, minä vien sen syömään. Joo, ei tässä muuta seksiä ole ollutkaan kuin ilmaseksi. Ei. Se on varma asia kyllä. Näistä kohdellaan työntekijöitä hyvin, että tuota, kun vettä sattaa, niin viedään autoa kuule. Viedään autoa tuota suojaa. Meillä ei rangattu tässä paskalla sisään istua perkele, missä ei mitään pelaa. Renkaatakaan on saatana, kun kankat renkaat saatana. Hyvä, että se on uudet renkaat. Me käydään hakkeen uudet kohta taas. Käydään uusiin nämä renkaat. Niin. Meillä on oma paikkakin silleen. Se on se. Vittu, hakkeen renkaakin tuota jätekasa. Toisessa on vielä nastarenkaat perkeleviinkö. Ei helvetti. Tässä on kangat renkaat. Täytyy sanoa, että kyllä tässä se johtaja niin pitää huolen alamaan. Sanoa, että se on johtaja. Se on parhaat kaverit. Vähän meinaa tuota vettä roppaata, niin se on tahtonut heikillekin olla. Ei, on hyvä. Täälläkin joka raportakin tulee sisälle. Perkele.